No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontolos ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt on saavutettu tavoite, eli 40 jaksoa, jee! Eli siis YouTube-vlogi. Jos ette älyydy, mutta joo. Nyt sitten ollaan. Saavutettu tavoite ja... Juu. Ja sitten ruvetaan tekemään. Mä tahdon niin moni keikalle kesälomasarjaa. Ja heinäkuun vlogihaaste, heinäkuun kalenteripäivä. Juu. Ja yksi viikko sitten ollaan striimattu. Mikä päivä? 7.7. Olla striimattu. No, 17. päivänä tulee uusi striimi, mut lokakuussa taas on sitten striimirundi. Juu. Kyllä. Älkää kysykää, mitä mä teen. Halusin vaan, että mun huulen puutuu. Niin sit mä tein tälle. Ei oo mitään... kiimaisen olon aika, mut... Jos Jonnet väität, että tää on jotain... kiimainen juttu, niin ei ole. Yritän vaan saada huulen pistelemään tai jotain. En tiedä, jää sama. Kyllä. Elokuusta sitten tää sarja loppuu. Toukokuussa ei tullut yhtään kuvattu, en tiedä miksi. Mut, ihan sama. Ja... kesäkuussa tuli muutamat jutut. Näin YouTube-vlogit kuvattuu ja... Mutta joo, tää... tavoitteen jakso on nyt sitten tässä ja se on moro.